valmistautuminen uuteen peille sujuu kyllä tosi hyvin, että siinä pääsi monta kuukautta treenaa siellä vuorilla ja pääsi kisareittiäkin tutkimaan hyvin. Et mä kävin omilla treenilenkeillä sen koko UTMP-reitin juokseen parilla eri lenkillä. Ja pääsiäis me oltiin Italiassa treenaamassa, mutta sitten oltiin myös siellä Chamonixissa ja sillä suunnilla treenailemassa. Ja treenit meni oikeastaan niin hyvin kuin vaan mitä suunnittelin. Et ei niinku ollut mitään sen kummempaa ongelmaa siinä niinku valmistautumisessa. Mä siinä harjoittelin just kisaeväitä, kisavarusteita. Koitin käydä myös mielessä läpi sitä kisaa, että mitä siellä tulee olemaan. Ja tietysti tutkimaan, se oli mun ensimmäinen kerta nyt UTMB:llä, niin tietysti jonkun verran sitä miettii, että mitä siellä on edessä. Mutta niin kuin valmistautuminen sujuu kokonaisuudessaan ihan tosi hyvin. Kisapäivänä mä tyypillisen tapaan heräsin taas 5:00. Yleensä se on aina semmoista vähän kisajännitystä siinä ja herää aina tosi aikaisin. Siinä koitin päivän aikana lepäillä ja syödä hyvin. Et kisa startti oli 6:00 illalla vasta, että siinä oli pitkä päivä odotella. Mutta sekin meni ihan suht nopeasti kuitenkin siinä, että söin paljon hedelmiä ja join paljon nesteitä. Ja laitoin kisavarusteita valmiiksi vielä viimeisiä viilauksia. Ja sitten lähdettiinkin sinne starttiin. Siellä oli Chamonixin keskustasta lähtö ja siellä oli siis jengiä aivan törkeästi. Se oli vähän yllätys mulle, kuinka paljon siellä oikeasti, niin kuin, siellä ei melkein päässyt liikkumaan eteenpäin kovin helposti. Että joutui vähän kyynärpää taktiikalla edetä, että pääsi sinne starttiviivalle. No, lähdössä oli ihan loistava tunnelma. Että siellä, niin kuin, sitä on hehkutettu paljon ja olihan sen niin kuin arvonenkin. Että, siellä oli, niin kuin, tuli kyllä ehkä vähän jopa herkisty siinä, kun oli niin makea fiilis. Ja sitten kun startti pamahti tai päästiin liikkeelle, niin siinä oli tietysti se aika kapea katu, mitä lähdetään juoksemaan, niin siinä oli vähän pientä tönimistä ja muuta, mutta sain ihan hyvät asetelmat siitä ja pääsin olemaan siellä jossain 50-60 parhaan joukossa siinä ensimmäisillä kilsoilla. Ja se ekat 10 kilsaa suunnilleen niin on aika tasasta, semmoista hiekkatiepohjaa aika paljon. Siinä oltiin ihan semmoista omaa rentoa vauhtia, ei mitään. Ajattelin, että otetaan aika rauhassa nyt, että tämä on kuitenkin pitkä kisa. En lähtenyt revittelemään siinä ja olin ekoissa huolloissa varmaan siinä just jossain 50 paikkeilla sijoilla. Sitten pikkuhiljaa alkoi jo ilta pimetä siinä 9 aikaa. Sitten lamppu vaan päähän ja lähdettiin jatkamaan yötä pitkin sinne vuorille. Siinä vaiheessa alkoi niinku tuntua, että kroppa alkoi lämpeämään ja juoksu kulki tosi hyvin. Et pikkuhiljaa siinä aloin napsimaan selkiä sijoituksia ylöspäin. Sitten oikeastaan niinku se yö meni aika nopeasti siinä, että oli jo puolen välin huollossa siellä Courmayeurissa. Reilu 80 kilsaa oli juostu, niin olisiko mä ollut siinä jossain just siinä 30 paikkeilla. Siinä vaiheessa oli kyllä hyvä meno, että vähän ehkä olisi voinut syödä enemmän energiaa siinä alkumatkasta, että ehkä se jäi vähän pienelle siinä ensimmäisellä puolikkaalla, että se on ehkä jatkoa ajatellen semmoinen, mitä voi kehittää, että alusta asti syö tosi paljon energiaa. Sitten otin siinä puolen välin huollossa tarkoituksella vähän pidemmän tauon ja tankkailin siinä vähän reilummin. Mulla oli ihan kiinteämpääkin ruokaa siinä, että oli perunoita ja vähän jotain vauhtikarkkeisöön ja ehkä jotain taateleita taisin siellä syödä myöskin. Sitten oikeastaan sen puolen välin jälkeen alko vähän ongelmia tulla. Että se peruna oli semmoinen, että mä olin sitä treenilenkeillä kyllä testaillut ja se toimi tosi hyvin, mutta sitten siinä kisassa niin se ei oikein meinannut upota. Musta tuntui, että se oli ehkä vähän liian kuivaa ja sitten mulla oli jonkun verran nestehukkaakin siinä. Niin sitten ne vaan tuli kaikki perunat ulos ja sitten jatkossakin kun yritin syödä niitä, niin sitten alkoi vaan yökkäilemään. Sitten se oli just semmoinen aika pitkä huoltoväli, mihin oli varannut paljon perunoita sille välille ja sitten kun
ne ei oikein uponut, niin sitten se vähän aiheutti ongelmia sen kanssa, että ei ollut energiat ihan kohdillaan siinä. Mutta sain kuitenkin raahauduttua itteni sinne seuraavaan huoltoon, sinne Champelakiin. 125 kilsaa taisi olla siinä kohden juostuna. Ja sieltä sain sitten huoltajilta uudet hyvät energiat, että nostin korkeaenergistä urheilujuomaa. Aloin litkimään siinä ihan reilusti ja pikkuhiljaa alkoi energiat palautua ja juoksu kulkemaan siinä. Että viikat 30-40 kilsaa tuli jo ihan sitten paljon paremmin, että sain energiat paljon parempaan kuntoon ja juoksu alkoi rullaamaan kivasti ja pystyin jopa loivempia ylämäkiä juoksemaankin siinä. Ja sitten oikeastaan se viimeinen ylämäki on aika tiukka, että siinä on tosi jyrkkää ja semmoista kivikkoista ja siinä vaan laitoin oikeastaan kaikki peliin. Mutta oli kyllä hieno fiilis, kun viimeinen nousu oli selätetty ja pääsi painaa sitä viimeistä alamäkeä, niin silloin tiesi jo, että ihan hyvä tästä tulee ja pääsee kunnialla maaliin ja ihan hyvässä ajassakin vielä. Että sitten siinä on viimeiset oikeastaan 4-3 kilsaa mennään aika urbaanissa maastossa, että siinä on ehkä jopa parikin kilsaa melkein juosta ihan niin kuin tietä pitkin siellä Chamonixin keskustassa, että siinä on ihan makea fiilis, kun siellä on tosi paljon jengiä kannustamassa ja siellä oli huomasi paljon suomalaisiakin tyyppejä huutelemassa ja kannustamassa ja kuvailemassa, niin se oli kyllä ihan super siisti fiilis ja sain vielä ihan hyvää vauhtia juostua siinä lopussa, niin jäi makea fiilis siitä viimeisestä kilsoista. Ja maalin tulo oli myös kyllä ehkä hienoin mitä on koskaan päässyt kokemaan. Siellä oli kunnon hehkutukset kuulutuksien osalta ja tosi paljon jengiä siellä kannustamassa ja paljon tuttuja myöskin suomalaisia, ketkä muita oli juoksemassa siellä ja muita huoltajia siellä maalissa. Niin ihan huikea kokemus. Tämä oli nyt hyvä ensimmäinen kokemus tuolla UTMP:llä ja avarti paljon niin kuin katsetta ja nyt tietää, että mitä se oikeasti on siellä, niin varmasti tuosta on suht helppokin lähteä parantaa seuraavina vuonna. Mulla on ensi vuonna, yritän saada paikan taas sinne, nythän se vaikeutuu jonkun verran päästä sisään, mutta mulla olisi tarkoitus keväällä mennä Kroatiaan juoksemaan tämmönen kuin Istria satamailinen kisa ja sieltä olisi top kolmoselle suora paikka UTMP:lle, että se on niinku semmoinen kevään tavoite ja sitten se päätavoite olisi ensi vuonna myös UTMP, jos vaan paikka sinne irtoaa vuoden alusta sitten kovalla höykillä eteenpäin kohti ensi kauden kisoja.